kulta. Kun nousin vuorille, aurinko tuli tuleeksi, kullaksi. Sieltä se hiipi jostain pilvenraosta ja mumisi latinaksi. Senant, tenebrae soli. Pimeys on tie aurinkoon. Tienoot, mannut, kurujen mutkittelevat rannut. Kaikelle taholle se valaisi. Selvitti hämärät loukot. Ojensi elävät joukot. Antoi usvalle kyytiä. Käski ottaa hämärän mukaan völjyyn. Ja totisesti tämä valaistuminen tapahtui hetkessä. Siddharthakin olisi kadehtinut tässä hopussa. Amatööristä kaikki. Vaikka yritin jatkaa matkaani etapilta etapille, kiveltä kivelle, siitä ei tullut mitään. Yhä uudemmat, aina vain kiehtovammat muodot peittivät sielua värisittävää maisemaa. Puistattaa yhä tämä riipaiseva kosketus. Pakko nöyrtyä näiden näkymien edessä, pysähtyä miettimään, ihailemaan tuota suuremmoista järjestelmää, odottamaan oman sielunsa valaistumista.